konuşmam. Siitä ei varmaan ole. Mä haluan ehkä ottaa lähemmäs. Ei saanut kiinni. Yes!
suoraan, mutta puhuu ihan kun uploadataan näin, siis ilman ääntä. Okei, joo. Niin tota, ota. Soi. Ja just toi niinku menestys, menestymättömyys, että onko se sitten kiva, kun itse oot siinä kolmas parissa ja tota... Miten jos seiskojen menestä? No se käy. Se käy, että kun se on kolme saassa, niin kuin ihan hyvä pelaaja, niin... Hyvä. Kyllä. Ja sama, 06 on nyt tota... Sieltä on vissiin 5 niinku lopettanut. Toki ulkopuolelta blokkaamaan, kun se ei ole sitä askelet ottanut, niin se olisi todella ollut ulkopuolella. Joo. Niin, tota... Tulee kiire. Joo, se on vielä! Thank you.
kun välillähän ne menee niin saatana sit taaksepäin, että 10 jaardia. Niin. Ai se roikkuu. Hyvä blokki ja hyvä blokki muu. Thank you.